tänne sitten. Ja mikä siinä oli? Mä etitän seinää tällä kupilla. No niin, täällä olen keräämässä näitä viimeisiä punaisen viinimarjaa. Punaista viinimarjaa täältä pensaasta. Alkaa olla ihan loppusato kyseessä ja näitä viinimarjoja on helppo kerätä, kun löytää oksan, missä on niitä ja seuraa sitten oksaa. Ja sama on mustan viinimarjan kanssa ja aroniat on kypsymässä. Ne ei ole vielä, mutta ne on tosi isoissa reksuissa, niin niitä on vielä helpompi kerätä. Ja täällä on aika vähän, mutta täältä löytyy oksa, jossa tuntuu olevan tosi kivasti näitä marjoja. Ja tää syksyhän on tämmöistä sadonkorjuuaikaa. Se vähän harmittaa, kun on sokea, niin metsästä on vaikea kerätä ja varsinkin mustikoita. Ne on vähän siellä ja täällä, että ne pitäisi poimia sillä että pystyy liikkumaan ja pystyy näkemään, missä ne mustikat siellä mättäissäni on. Ja puolukan poimiminen, se käy pikkusen helpommin, mutta se vaatii aika hyvää avustajaa sinne metsään, joka näyttää niitä mättäitä. Mutta nämä pensaat on tosi kiva kerätä näistä. Ja se oksa taisi tulla tyhjäksi. Ja sitten etin, onko täältä löytyy toinen oksa. Ja sieltä löytyy marjat ja omenaa on tosi paljon. Nyt on meillä omenapuissa omenaa. Se on vähän hankala, kun ne tippuu maahan ja pitäisi heti kerätä, että niitä voisi käyttää. Ja puusta, kun niitä hamuilee, niin sitten usein putoo justiin, mihin sormet hipasee, niin omenat putoo sitten maahan. Mutta niitä tulee tosiaan tänä vuonna niin kuin ihan valtavasti. Ja kasvihuoneessa on kurkkuja ja tomaatteja, niin kun ne on rajatulla paikalla siellä, niin niitä nyt löytää kohtalaisen hyvin. Täältä vielä poimitaan nämä. Ja se oksa tuli tyhjäksi. Vieläköhän täältä tuolla oli joku marja. Ja sitten, mutta täältä löytyy vielä. Täältä, oi. Kerään reksuineen. Siitähän on kahta tietoa, että pitäisikö riipiä ne reksuista pois vai kerätä reksuineen. Tämä nyt oli tämmönen pikainen kahvitunnin pyörähdys tänne pensaaseen. Sen takia on vähän tommonen pieni kuppi, että ehkä sangallinen on aina helpompi, että saa laittaa vaikka ranteeseen sen roikkumaan. Ja sitten taas se oksa tuli tyhjäksi ja täällä tuntuu lisää.
Siitähän saa jo aika hyvää tuntumaa, jos te näkevät, laitatte silmänne kiinni ja keräätte. Ei tarvi yrittää, kun keräätte silmät kiinni viinimarjoja pensaat. Kyllä, mutta tämä tällä kertaa. Jatkan niin kauan kun mulla on kuppi täynnä ja käyn laittamassa sen suoraan mehumaijaan. No niin, kuppi on nyt alkaa olla niin täynnä tää mun kupponen ja pitää sanoa, että ei tää niin nopeeta ole kuin näkevällä, kun sokea näitä kerää, mutta onko tässä valmiissa maailmassa niin mikään niin kiire, etteikö marjoja voisi kerätä vähän hitaammin. Ja tässä on sitä löytämisen iloa, kun käsi osuu aina marjareksuun. Että ihan kiva.